Tää on hyvä alku podille. Mm-hmm. Matte säätää mikkiä. Ja sit tähän tulee intro silleen. Ole hyvä. Kiitos. Oikein hyvää päivää ja tervetuloa uuden aihejakson pariin. Täällä on tänään Matte, Matias, ei kun nyt meni väärin. Sano Matias, Ville äijässä. Jep. Se oli oikein. Joo, kyllä tää kuuluu. Tää on kyllä pro-meininki. On. Siis, niin low effort tää siis meidän. Tää jalusta maksaa varmaan siis euron Tomanilla. Oikeesti. Mä lupaan. No se, siitä se vähän vaikuttaakin kyllä itse asiassa. Kai mun ääni kuuluu. Ei, se ei kaupallisessa yhteistyössä tuo jalusta. Ei, mä en tekisi tämän. No joo. Mennään eteenpäin. Kun meillä olisi tuolla niitä parempiakin jalustaja jossain. Kukaan ei jaksanut hakea. Niin. Meillä on tässä tällainen Kontsin eräosasto koolla miinus Mikael ja vierailla tehtänä Matte, niin Okei. Milloin me lähdetään metsään, kun lumetsulaa? Vastasin kyllä itse tähän kysymykseen tässä kysymyksessä. Metsää? Ei nyt vielä voi, kun on niin kauhean märkääkin. Mutta siis pitää ottaa, että lumetsulaa taas. Mä haaveilin siitä, että mä olisin sinne mun pihalle rakentanut semmoisen lumikammin. Aa. Musta tuntuu, että nyt on taas nämä pakkaset pikkasen ehkä laskenut. Niin Eikö se ollutkin sille, että se oli se rakentaminen vähän helpompaa jotenkin, kun oli vähän semmoista suojakeliä, mutta joo. Niin. Kyllä se joo, varmaan se rakentaminen vielä onnistuisi ihan kivasti, mutta olisi se ehkä, mä oon vähän vainoharhainen sen kanssa sitten kuitenkin. Että ei se kauhean kauaa siinä ehkä pysyisi. Niin. Oletteko te nukkunut tolleen lumikammis? Ja sitten jos siellä on plussaa, niin en mä ainakaan pystyisi nukkua, kun jos on plussaa ja sitten se rupeaa vähän sulaa ja sitten yhtäkkiä silleen. Siis pakkas kannattaa olla. Niin pitäisi olla silleen vähän ehkä lämpöstä ja sitten just tulla hullut pakkaset sen jälkeen, sitten siitä tulisi hyvä. Lähinnä niin kuin sen oman mielenrauhan takia jännittäisi olla siellä. Jep. Mutta semmoista erämökit on tälleen talvella kiva. Moni niistä on vaan kiinni, kun niitä ei pääse huoltamaan. Niin joo. Me oltiin, eikö sä olit Mikaelin kanssa, mä olin toisen kaverin kanssa, mutta siellä repoverilla on niitä, mitkä auki. Joo. Talvelkii. Mennään ihmeessä. Mä olin siis just ihan vähän aika sitten, oltiin kaverin mökillä. Ja sehän ei ole siis niinku talviasuttava, mutta siellä on niinku ilmalämpöpumppu ja patterit ja takka. Niin me oltiin siellä, että kyllä me siellä pärjätään. Kun me haluttiin siis mennä metsästä, niin mentiin sinne ja oltiin yö ja sitten ajettiin sinne ja tultiin takaisin ja vietettiin toinen ilta siellä mökillä. Niin siis kun se ei olisi talviasuttava eikä siinä varmaan mitään juurikaan niinku eristystä, niin meillä oli patterit täysillä, ilmalämpöpumppu täysillä, takkaa poltettiin monta tuntia ja sitten siellä oli tietysti silleen, että silleen niinku hupparilla voi olla. Mutta sitten kun sä meet niinku sänkyyn, totta kai se oli varaava takka ja silleen, mutta koska se vuotaa, se kämppä niin paljon, niin siis kyllä se oli niinku, onneksi mulla oli se niinku paksu makuupussi, koska sitten mä pystyin olemaan siellä silleen ihan hyvin, mutta oli siellä niinku aika kylmä. Näit sä yhtään, oliko siellä mitään lämpömittari? Sisällä. Niin. Oli, siis se oli jossakin parhaimmillaan ehkä jossakin 20 vähän alle tuntumassa. Se niinku sisälämpötila. Mut siis se jotenkin tuntui paljon kylmemmältä, kato kun siellä vetää joka puolella oikeastaan eristetty, niin vaikka siellä, tai siis mä en usko oikeastaan siihen mittariin, koska niinku, kyllä tiedät, se niinku 20 on semmoinen, että sä voit olla T-paidalla. Mut sit kyllä mä olin siellä niinku huppari päällä. Tai sit kun me oltiin päivä siellä metsästää ja me tultiin takaisin, niin me oltiin siinä varmaan pari tuntia niin kun, tiedätkö, niin kun kunnon toppavaatteet päällä vaan siellä sisällä, kun oli niin kylmä, kun se ehti jäähtyä se kämppä. Joo, siis meillä noilla niin tosi kovilla pakkasilla, siis, tai no silleen miinus 20 pakkasilla, niin tuntuu, että joissain tavallaan talon nurkissa tulee aika kylmä sitten. Joo. Kun ei me sitten niin kun noita lattialämmityksiäkään pidetä päällä, niin jossain makkarissa saattaa olla yöllä vaikka 16 astetta. Joo. Jos se ovi on kiinni ja se, niin kuin, ettei koirat pääse sinne ja
Juu. Tälleen, niin se on jo vähän sillä, että olisi kiva, että olisi sellainen joku pitkä hihanen yöpaita. Mutta tavallaan ihan kiva nukkua kylmässä kyllä. Kyllä, on se jotenkin kiva, mutta siis mäkin tykkään nukkua kylmässä ja mä oon silleen, niin kuin voisin sanoa itseäni, semmoisi vähän niin kuin lämmin veriseksi. Mutta jotenkin siellä oli ihan sairaan kylmä, vaikka se, niin kuin se semmoinen perinteinen niin kuin manuaalinen lämpömittari näytti jotain 20 tai jotain, niin tuntuu, että siellä on silti tosi kylmä siellä sisällä. Ja varmaan veti sitten sen verran. Juu. Tai nurkista. Onko se siis hirsimökki vai joku? Se ei ole hirsimökki. Siis se on semmoinen niin kuin... Mikä se on? En mä tiedä. Joku. Mutta ei ole sellaisia pöniköitä tavallaan. Joo. Mutta siellä oltiin ja käytiin vähän metällä. Oletteko te käynyt koskaan? Metsästä? En ole käynyt. Vaikka on tämmöinen metsästyskoira tuossa. Sä koulutat se. Tosiaan mä oon itse vaan niin sanotusti silminä siellä mukana, koska ekalla kerralla kun käytiin, niin mulla oli niin kiire, että mä en kerennyt hommaa metsästyskorttia. Ja nyt tokalla kerralla sitten jostain syystä en nyt ole vieläkään käynyt sitä, niin mä olin siellä vaan niin kuin messissä. Mm. Onko se vaikea käydä se metsästyskortti? Ei ole. Se on aika, se ei ole mikään niin kuin, tai siis sanotaan näin, että kyllä sun siihen pitää opiskella, mutta siis niin kuin ihan lapsetkin suorittaa sen tavallaan. Mitä siinä mahdetaan niin kuin kysyä? No varmaan kaiken näköistä, että sellaista, että... Varmaan niitä niin kuin suuntia ja niin, tuommoisia niin turvajuttuja. Niin, sellaisia turvallisuusjuttuja ja missä sä saat metsästää ja missä sä et saa metsästää. Ja sitten siellä on se, mikä vissi on niin NS heittomerkeissä vaikein, on niin kuin lajin tunnistus. Mm-hmm, että sun pitää tunnistaa niin kuin eläimiä tavallaan. Mielenkiintoista. Tämä on nyt jotenkin ehkä vähän tyhmä puhua näistä, koska mä en oikeasti muista, miten noi menee. Mutta olisi kätevä Rone-ajokortissakin tavallaan. Että, niin olisi. Ei, mutta siis silleen, että kun Villellä on kortti, niin me muut saataisiin lentää, kunhan Ville valvoo. Itse asiassa se on mahdollista. Onko? Mä en tiedä, se nimittäin vuodenvaihteessa muuttu. Ei taas muuttu. Joo, nyt tuli jotain muutoksia, mutta kun mun piti lentää dronea tuossa loppuvuodesta, niin mä soitin Trafille ja mä selvittelin sitä, kun mä en tiennyt, että millaista dronea mä saan lentää ja tälleen, niin se menee jotenkin silleen, että kun sä oot niin kun, jos sulla on niin kun joku päälupa siihen droneen, niin sä pystyt antaa jonkun kirjallisen luvan jollekin toiselle, että se saa niin kun lentää sitä. Mutta mä en tiedä, pitääkö sen silti maksaa se joku maksu. Ja pitääkö sen toisen olla paikalla? Niin, mun mielestä ei. Ja siis kun ne droneet pitää vähän niin kuin rekisteröidä, mun on pitänyt ainakin omaan droneen pistää sellainen tarra, missä lukee se joku rekisteröinti. Tunnus ja... Ainakin se laite pitää... Niin, siihen laitteeseen pitää merkitä se sun tavallaan oma tunnus. Joo. Ja sitten just on sitten, voi rekisteröityä drone-operoijaksi, mutta jossain vaiheessa, kun mä niitä kanssa tein, niin sitten piti jotenkin, että jos siinä on kamera, niin... No okei, se on varmaan taas muuttunut, mutta jos siinä on kamera, niin kannattaa silti käydä se ja... Blä, blä, blä. Ja sitten on just, että jos se on alle 250 grammanen, niin sit taas voi jossain. Juu, ja on tosi hämäri. Jossain vaiheessa oli kans, en tiedä onko se nyt muuttunut taas, mutta että oli se, että pystyit jonkun kokeen suorittamaan netissä ja sitten sait tehdä jotain ja sitten oli erikseen koe, mikä piti mennä johonkin valvotusti suorittamaan johonkin luokkahuoneeseen. Juu. Sitten sai lentää jossain ylitaajama-alueella tai ne oli siis todella sekavia ne. Ne on tosi sekavasti. Tai juoispa niistä jotain. Ja sitten siinä on niitä ihmemerkityksiä, on A1, C1, A3, A2. Joo. Niin kuin niitä luokkia on niin monen näköisiä, niin mäkin vaan sitten suosiolla vaihdoin sen mun droneen semmoiseen pieneen, joka oli erittäin hyvä juttu, koska se on oikeasti vielä helpompi ottaa mukaan. Ja silleen niin kuin paljon näppärempi ja pienempi ja ihan yhtä hyvälaatuinen kuitenkin. Niin ei tule mitään ongelmia. Siis näin mä ymmärsin, että silloin kun oltiin vielä viime vuodessa, niin jos sä ostat sen drone, se jonkun luvan, mikä se on, se joku 30 vuosi, niin sä saat lentää sitä alle 250 grammasta kamerallista dronea ilman, että sä oot käynyt sen kokeen. Et siinä oli joku, että sitä suositellaan, mutta sitä ei ole pakko käydä, mutta nyt se varmaan niin kuin muuttui mun mielestä tuon vuodenvaihteen jälkeen. Se oli siis tosi sekavaa. Mulla meni ihan sika kauan selvittää noita asioita. Mä soitin jonnekin Trafillekin ja sitten
sitten vastaa joku nainen vaan silleen, että oh, joo, mun piti laittaa puhelin pois, mä olin lopettelemaan, mutta voin mä nyt vastaa sun kysymyksiin. Joo, se on vähän tuommoista. Nyt kun me ei tiedetä näistä luvista ja muista mitään, niin pitääkö me nyt keskustella siitä, että onko metsästys ok? Musta metsästys on erittäin ok ja silleen niin kuin eettistä lihan kuluttamista. Ja musta se on hyvä, että ollaan lähellä sitä luontoa siinä mielessä, että sä oikeasti sitten itse teurastat sen lihan, mitä sä syöt. Mm. Et se on mun mielestä niin kuin erittäin hyvä juttu. On se, ainakin munkin mielestä tulee, niin kuin, no voiko sitä sanoa harrastustoimintaa, onhan se harrastustoimintaa, mutta tuommoisena just, että käy noi seurat harrastamassa metsästämistä ja tekee sitä tavallaan itse. Mm. Jos menisi jossain, onko se kaupallista metsästä, no onhan nyt kaupallista metsästämistäkin. No varmasti joo. No joo, mutta kunhan niissä kannoista vaan sovituissa kannoissa pysytään, että, joo. Että ei tule niinku sukupuuttoja niin. Tai tuommoisia, mitä on jo tullut kyllä. Joo. Oliko sulla Aurama tässä joku toinen ajatus? Ei siis oikeasti. Mä nyt vaan halusin tuoda tämän esiin, koska joku kuitenkin kysyy, että miksi te ette puhunut tästä, että onko tämä ok. Mutta ei mulla nyt oikeasti rehellisesti sanottuna mitään niin kuin MP-tä. Tai siis silleen, että ihan samaa mieltä, että niin kuin tolleen, jos lihaa syödään, niin toi on ehkä silleen se ei ole, aika se eettinen ei ole ok, tapa. Että metsästäjät pyörii yksityisten mailla ilman lupaa. No ei todellakaan. Mm. Sitä välillä kuulee yksikin tuttu, niin niiden mökki, niin ne oikaisee vaan niiden tontin läpi ja tolleen niin kuin, just kaikkea sen, kun ei niin kuin, tavallaan kunnioiteta niitä toisten maita. Mulla on täällä metsästämässä ja no ihan sama, te voitte kiertää tuolta, kiitos, että mennette aseitten kanssa tästä läpi. Kun siis just sitä mä mietin, että kun sekin sitä lihaa kuluttaa ja näin, ja tuntuu, että tämmöinen niin kuin nykyihminen alkaa niin kuin siitä luonnosta silleen vieraantunut aika paljon, niin sinänsä toi on. Jotenkin mä sitä metsästystä mietin sillä, että jos joku karhu syö jonkun peura, niin ei se nyt ehkä niinku ihan hirveän mukavalta tunnu sille peuralle versus se, niin. Että jos sä oot hyvä metsästäjä ja saat hyvin osuttua siihen, niin se on silleen aika nopea loppu sitten sille eläimelle. Juu. Mun on kyllä tosi tyhmä puhua tässä, kun oikeasti mä en tiedä näistä asioista paljon, että nyt jos mä sanoin, jos joku, että älkää nyt hyökätkö mun kimppuun, jos mä puhun tässä jotain, että mä oon varoittanut, mutta siis niin kuin, mutta se on kyllä oikeasti tosi hauskaa, silleen niin kuin, vaikka me ollaan kaksi kertaa nyt tol porukalla käyty, ja meillä kummallakaan kertaa saatu mitään, ei olisi päästy niin kuin NS-tilanteeseen, niin se on kivaa, että sä vaan dalsiit tuolla metsässä kavereiden kanssa, ja sille, se on semmoinen pieni jännitys, kun sä kattelet koko ajan ympärille ja nytkin kun niitä latvalintui metsästään, niin pitää katsoa kiikareilla tosi kauas. Samaa jännitystä saa myös sienistämällä. Varmasti. Oikeasti. Siis mä kokeilin viime tavallaan syksynä ekaa kertaa sienestämistä. Siitä tuli ihan erilaista siitä metsästä, niin kuin metsässä kulkemisesta, kun sä kattelit, että hei, olisiko täällä jotain mitä poimia. Ja siis en itse niin kuin mikään sienifani ole todellakaan, mutta annoin mahdollisuuden, koska se on herkkua. Sitten, tai semmoista niin kuin mukavaa lähiruokaa. Ja risot on, kun siitä teet, pistät hyvillä aineilla, niin ihan piru hyvä. Sienet on hyviä. Mm. On kanttarellit ja suppilovahverot. On juu, kaikista. Suppilovahveroita me sieltä haittiin. En mä sit muista tiedäkään mitä. En mäkään. No siis no vähän samaa ehkä just, mitä pitäisi enemmän itsekin harrastaa aikoinaan, ehkä tullut käytyä enemmän niin kameran kanssa, kun käynyt metsässä kävelemässä. Mm. Että ei niin kuin en halua eikä kiinnosta lähteä niin kuin metsästämään eläimiä, mutta niin kuin kameran kanssa on tullut pyörittyä kyllä metsässä. Joo. Ja pakko vielä muuten kommentoida tuohon, mitä Matte sanoi, että puhuu asioista, mistä ei tiedä mitään. Mun mielestä se kiteyttää aika hyvin tämän meidän koko podcastin. Niin. Jep. Se on kyllä totta. Joo, just näin. Mäyräkoirahan on siis oikeasti siis metsästyskoira, ei ole mikään vitsi. Taitaa vippettikin olla jonkinnäköinen metsästyskoira. Mitä sille metsästetään? Leluja. Mä en tiedä, olisiko se joku sitten joku jänis toisaalta. Mä en ole itse asiassa ihan siis, kun mäyräkoira, no sehän tai sitten jotain rottia tai jotain. Niin, nimestä päätellen sehän on siis mäyriin jalostettu. Mm. Pääsee niinku tunneleihin ja näin. Mutta Suomessa sitä käytetään paljon myös niinku jahtikoirana. Sen takia, kun on joku sääntö kautta laki. Taas sanottu Matti, että tämä on semmoinen sisältövaroitus. Niin, sisältövaroitus. Niin
että koira ei saa olla sen säkäkorkeus, eli se, kuin korkea koira on maasta, niin ei saa olla liian korkea noissa jahtihommissa. Okay. Niin mäyräkoira, kun se on matala, niin se menee niiden sääntöjen puitteisiin. Sitten siinä on se, että jos sulla on iso koira ja korkea koira, niin se saa kiinni ne vaikka kauriin, kun se jahtaa sitä, kun se on niin nopea. Ja mäyräkoira on niin matala ja hidas, että se ei saa koskaan kiinni sitä. Niin se on hyvä jahtikoira, kun se vaan jahtaa, mutta se ei saa koskaan kiinni. Niin sitten kun se jahtaa sitä isoa eläintä, niin sitten se eläin jää välillä kattelemaan, että mihin se koira jäi. Niin sitten se on hyvä ampua siihen, kun se pysähtyy. Okei. Plus se, että se koira ei saa kiinni sitä ja ota jalasta kiinni ja pahoinpitellä. Joo, siis vipetin alkuperäinen käyttö on kaniinin metsästykseen, koska siis vippettihan juoksee ihan helvetin kovaa. On. Niin se kyllä saisi semmoisen kaniinin kiinni ja niiden kanssa on, niin kuin, etenkin kun täällä taajamassa vielä asuttiin, niin noita sitikanoja on, niin se kyllä vetää niiden perään. Ei ole kyllä päässyt siis ikinä silleen niin kuin irti mitenkään, mutta saa olla varovainen, koska sitten ne oikeasti saa sen kiinni. Tai, ja on se niin kuin semmoisella radalla käynyt juoksemassa, siellähän on niin kuin just se, semmoinen viehe, mikä on kani. Mä otan Milon mukaan ensi kerralla, kun me mennään. Ei se kyllä siis näillä keleillä varsinkin. Lähtee niin, ajaa niitä peuroja siellä. Ei se semmoisen perään kyllä. Että varmaan just jonkun kanin perään. Joo. Siis kuinka kovaa, niinku, mikä on niinku average nopeus vippetille, niinku, kun se juoksee semmoisen jutun perässä, kun ollaan niinku radalla? Mä arvaan 50. Oota, mä katon. Ei se average kyllä ole, mutta maksimi. Ei, kyllä se nopeampaa menee. Max speed. Meneekö nopeampaa kuin 50? Meneekö? Mä oon aika varma. Vippet nopeus. Paljon arvaatte ennen kuin Ville löytää? 60. Mä olisin veikannut 40 ennen kuin Ville sanoi, että menee nopeampaa. Mutta 56 kilometriä tunnissa. Okay. Oho. Aika moni derbi jäisi siinä. Mutta sitten taas niinku Greyhound, joka on semmoinen vähän isompi vinttikoira, niin se menee 72 kilsaa tunnissa. Oho. No aika hienoja. En tiedä, onko vähän turha isoja ehkä itse omaan makuun. Niinku. Mutta ne on tosi hienoja. Papun maksimi on ehkä joku 20, en tiedä paljon, mutta ei noilla jaloilla pääse. Mutta siis voi olla toki, että niinku ne nopeimmat vippetit menee sitten, kun niitäkin on ratalinjaisia ja sitten tämmöisiä, mikä se toinen linja nyt olikaan, ehkä näyttelylinjainen, en muista tarkkaan, mutta ne ratalinjaiset varsinkin, niin ne varmaan menee vielä kovempaa. Pitäisi tohonkin laittaa toi sisältövaroitus. Sä et ollut varma. Ei olla varma, ei olla, mutta siis se niin kuin meidän Milo-koira on just tämmöinen, vaan se nyt sitten näyttelylinjainen, kun sitten on just niitä ratalinjaisia. Niin. Joo. Okei. Okay. Paljonko mulla? Onhan tässä mennyt. Hetki vielä voidaan jutua. Mistäs me puhutaan? Kyllä niin kuin taas lähti niin kuin monennäköisiä kortteja ollaan tässä vilautettu. Tässä muuta kortteja me voitaisiin tässä miettiä. Lähteekö Matte MP-messuille? Me ollaan Villen kanssa menossa moottoripyörämessuille tuossa ylihuomenna. Eli ollaan oltu siellä joku tämä jakso tulee ulos. Miksi me mennään sinne? Ei Matti jaksanut tulla. En mä tiedä, katsotaan. Mutta sulla on kausari, lähdetkö sä? Niin, periaatteessa voisi. Ehkä oma MP noista MP-messuista on silleen, että ei ehkä hirveästi ki. Mutta toisaalta kun on se kausari, niin kai siellä voisi käydä. Siis kun siellähän on kaikkea muuta kuin moottoripyöriä. No ei kyllä moottoripyörämessuun. No siellä on se, siellä on se rajuluola-osasto. No joo, ja onhan siellä nyt jotakin, tiedätkö, pyöriä ja varmaan, tai siis niin kuin. Niin kuin sähköpyöriä, sähkömenopelejä. Niin, no siis niin, kaksipyöräisiä. Joo, mutta siis kun. Ja mönkijöitä. Mä haluan lähteä sinne, kun mun rupeaa vaan harmittaa siellä. Kun mä haluan siitä itselleni prätkä, no sama. Ville, miksi me ollaan menossa sinne? No. Mä en mä tiedä. Sen takia, että te nyt sitten vuokraatte joku kerta sen moottoripyörän ja lähdette mun kanssa ajelemaan. Puhuttiin tästä joskus Porissa vuosia sitten, niin sainkin pari ehdotusta, että joku olisi voinut vuokraa mulle omaan pyöränsä, mutta siis niinku tai liikkeitä ei ole kyllä mitkä vuokraa pyöriä. Bike Worldista mä taisin itse vuokrata semmoisen Kawasakin jossain vaiheessa. Sieltä varmaan saa. Siellä oli itse asiassa
Kyllä, joo, Bike World taisi olla ainakin yksi. Mm. Sitten Espoossa on joku, mä en muista sen nimeä enää, mutta mä itsekin siis on nyt, niin kun mulla on se prätkäkortti, niin mä oon nyt parina kesänä tai keväänä kattellut, että jos vuokrais, joskin viikonlopuksi, mutta en mäkin aina muistan, että mä aina joka vuosi katon sitä ja sitten tuun siihen tulokseen, että se on joku niin kuin hemmetin kallista. Se on tai, yllättävän kallista. Tai sitten ei vaan, niin kuin, ei vaan löydy. Ei se ole niin kuin silleen, että auton vuokraus, että on vaihtoehtoja. Niin. Ei se ollutkaan Bike World, vaan se oli joku toinen. Mikäs se nyt oli? Mulla on niin paha pakettiautokuuma, että mä selviin kyllä näistä MP-messuista. Viime vuonna, kun mä kävin MP-messuilla, niin se oli paha. Mutta siis, mutta toisaalta sitten, jos sä mietit, että kyllähän nyt niin kuin prätkän vuokraaminen voi olla kallista, mutta jos mitä mä laskeskelin, nyt aina kun tulee keväällä se kuume, että pitäisikö nyt vuokrata vihdoin, mutta mä en saa aikaiseksi, niin pelkästään sillä vuokraushinnalla, jos saatat vaikka viikonlopuksi, niin sä voit vuokraa jo näin 2-3 viikonloppuna kesän aikana, niin siinä on pelkästään, jos sä ostat oman prätkän, niin sen vakuutusmaksut. Niin, mutta mut toisaalta kyllä, siinä on kyllä, kyllä sitten se vapaus siitä, että sä voit lähteä milloin vaan, kun sulla on se oma. On, kyllä mä silleen, että ymmärrän, että kyllä se paljon halvemmaksi tulee kuin omistaminen, mut sitten. Se oli Bike Team. Se on tuossa Vantaalla. Okay. Sieltä mä kerran vuokrasin. Täällä viikonloppu 300. Sitä luokkaa ne on. Tai sitten viikko 690. Tai joku se 650 kuutioinen. Juu. Se on jo aika semmoinen. Riittäisi ihan hyvin. Mä taisin tuommoisen jonkun 900 kuutioisen Kawasakin sieltä. Ne pyörät, mitä mä oon itse kattelut ostaakseni, niin ne on ollut vaan tai 400-500 kuutioisia. Juu. Ne on aika, siis mulla on itsellä 500 kuutioinen, sillä pääsee ihan tarpeeksi kovaa. Mm-hmm. Ja siinä myöskin muistaakseni toi kuutio, niin kuin luku vaikuttaa tosi paljon myös niihin vakuutuksiin ja kaikki tommosia. Vaikuttaa. Ja myöskin niin kuin mun mielestä ne mun tavallaan vakuutusmaksut siinä pyörässä ei ole mitkä ihan mahottomat. Että se riippuu ihan tosi paljon vakuutusyhtiöstä kanssa. Mm. Että niin kuin just tuossa vaihtelin asuntolainan myötä joitain vakuutuksia, niin mä en sitä moottoripyörävakuutusta esimerkiksi vaihtanut sen takia, että se on niin paljon halvempi siinä toisessa. Joo. Ja noi vakuutukset jotenkin menee jännästi, niin kuin, että paljon se niin kuin maksaa, vaikka munkin autossa. Tuntuu, että siinä on niin kuin, tavallaan, että tuntuu, että välillä on niin kuin, tosi monessa firmassa sama, mutta sitten saattaa löytyä pari firmaa, jossa on ihan paljon halvempi. Mm. Vaikka se on niin kuin, sit joku täyskasko tai joku niin, tommoinen. Niin, sitten välillä ihmettä, mäkin nyt kun mä vaihoin autoa, niin sitten mä sain sieltä niin kuin autoliikkeen kautta, niillä oli joku diili vakuutusyhtiön kanssa. Mm, sama. Ja sitten oli ihan törkeä halva verrattuna siihen, että mä olisin, kun mä olin just, no se oli Pohjolassa, nyt mä oon Pohjolassa, mä olin alun perin Pohjolassa, mä vaihoin Ifille, kun se on halvempi, ja nyt kun mä vaihoin autoa, niin sitten saikin Pohjolalta niinku sen diilin kautta niinku ihan törkeä halvaus. Joo. Tai en törkeä halvalla ikinä saa, mutta siis säästin satoja euroja vuodessa. Mitä teidän autovakuutukset maksaa? Mistäs mä sen näkisin nyt? No. Mä käyn katto. Se on jo, varmaan itse tonni. Mä en muista. Se on sitä luokkaa. Niin. Sitä luokkaa. Olisiko se ollut nyt 800 sitten niin kuin, ai joo. Tällä tarjouksella? Ei kai se nyt noin paljon. No riippuu mitä sulla on siinä. Niin, no se tietää. Paljon mataa sillä. No kun mä... No katsoinko mäkin? Kaikki katto. No niin. 522 euroa. Auto vaan... Siis tää? Toi vaan, ei tossa kaikki. Superkasko ja liikennevakuutus. Mikä olet? Miten voi? Mulla on varmaan kultapussukerhossa. 522 euroa. Siis mulla on varmaan tuplastit toi. Jos saatte hei joku vakuutusmyyjä mulle 500 eurolla tommosen, niin voi laittaa DM. Mutta eikö tähän tuu sit vielä ajoneuvovero päälle? Mutta ei me nyt puhuta veroista. Joo, mutta ei me veroista puhuta. 1160 mulla. Mutta onko sulla liikennevakuutus siinä? Liikennevakuutus. Siis liikennevakuutus on pakollinen. Liikennevakuutus, niin, kausimaksu, liikennevakuutus kausimaksu 188 euroa ja superkasko 333 euroa. Mulla on 599, tai siis mitä se kasko on 599, yhteensä 817. Siis, mitä sanoit liikennevakuutuksesta? Miten se on noin vähän? Näytä. Paljon sulla? Mulla on 2,18. Mulla on 588. Ai liikennevakuutus. Niin. Siis mitä hemmi? Siis miten? Ai mitä? 588. On mikä? Liikennevakuutus. No siis mun mielestä sitä luokkaa se on. Mulla on 200. Vakuutukset.
Ja ihmettä. Mitä Jessellä maksoi siis? Supe, joku, mikä kasko sulla? No joku tällainen laaja kasko. Joo. Se on 600 se kasko. Liikennevakuutus on 200. Mut siis mulla taitaa siis, okei, nyt täytyy muistaa se, että mulla on 80% bonukset. Sehän on eri liikennevakuutukselle ja kaskolle on ne bonukset, ne on erikseen. Kyllä mulki on. Mulla on 80%. Mennään niitä nyt tässä. Tossa mutta näkyy, siis veroton perusmaksu olisi 741 euroa, mutta sitten tässä on liikennevakuutuksen bonus 80%, eli miinus 593 euroa. En mä tiedä. Että mullakin on 80%. Veroton perusmaksu 881. Mutta onkohan tämä nyt vaan sitten siitä, että meillä on vähän erilaiset autot? Se voi olla. Mulla on, nyt mä sain tämän auki, mulla on siis kyllähän se vaikuttaa se auto siihen. Mm. Mutta miten voi olla joku 400 euroa kalliimpi liikennevakuutus? Tuossa näkyy vielä tarkemmin. Niin, mä nyt sain tämän mun auki, niin mulla on 940. Niin kuin vuodessa. Joo. Mm. Ja kyllä. Mä tein Jessellekin. Et hei, tuolla deskistä löytyy mun puhelinnumero sitten, että jos haluatte myydä mulle 500 eurolla täyskasko, niin saa soittaa. Ei vaan. Niin mä en ymmärrä, miten voi. On. Niin. Niin saataisiko me nyt joku vakuutus, että jos sponssi tähän podiin, niin saadaan kaikille 500 euron vakuutukset. Joo. Mut en mä tiedä. Tää ei ole kyllä paha tää. Otetaan tohon puhelinyhteys, soitetaan joku vakuutusyhtiön asiakaspalvelu. Tämä on hyvä herätys nyt kaikille, jotka siellä ei ole kilpailuttanut vakuutuksia. Se kyllä kannattaa. Ei sitten ole kauaa, kun mä vaihoin. Toi oli halvin, mikä nyt mulla. Niin samaa mäkin sain halvimman, oli joku just havajaa tonni. Ja nyt sain 800, nyt kun mä vaihoin tuon auton. Mm. Mä katson vielä sen mun moottoripyörän vakuutukset. Kun niin. Mä otin vielä ekstraana, tuossa on vielä ekstraana noita pysäköintiturvia ja noita, kun niitä me ei kuulunut siihen pakettiin. Joo, siis mullakin on, mulla on tyyliin kaikki paitsi se niin kuin sijaisauto niin kuin vakuutus, koska mä mietin, että se maksaa yllättävän paljon ja mä en tee sillä yhtään mitään, koska niin kuin, jos mä tarvitsen autoa, mun auto menee vaikka huoltoon tai jotain, niin mä voin sitten käydä vaikka niin kuin lainaamassa auton vaikka porukoilta, jos niin, mun pitää lähteä johonkin. Ainut ainut vaan, jos auto jättää sut johonkin hevon se kuuseen. Menee, ja se menee eri vakuutus. Menee vai? Ai jaa. Se on joo, matkan keskeytysturva. Okei. Okay. Niin. Eli silloin saa kuitenkin sen sijaan. Joo, kyllä sinne tulee. Niin tuli, jep. Joo, kun mulkin siis hajosi auto keskustaa tuossa ennen joulua, niin se otin vaan taksin kotiin. Joo, joo. Maksoksin sen taksi? Joo. Noniin, ja hinori. Joo, joo. Joo. Mutta vaikka se olisi, ne maksaa, no riippuu varmaan vakuutuksista, mun vakuutuksissa on yleensä ollut siellä, että ne maksaa niin kuin, mihin sä olit menossa. Kun kerran mulla auto hajosi niin kuin työmatkalle, että mulla oli vielä joku 200 kilsaa ajettavana, mutta se saatiinkin sitten kuntoa siinä tien päällä, tai siinä kuski sai sen kuntoa. Niin sitten mä kysyin vaan vakuutusyhtiöltä silleen, että jos tätä autoa nyt ei saada kuntoa, niin saanko mä ottaa taksin niin kuin 200 kilsaa tästä eteenpäin? No, että joo. Joo. Että mihin sä olit menossa? Mä olin, että no tonne noin. No, okei. Okay. 200 kilsaa taksilla. Joo. No, joo. Ei siinä. Mutta se on niin keskeytysturva, sä saat, niin. Että sä pääset loppuun, mutta sieltä meidän olisi saanut tulla enää takaisin. Joo. En pitää katsoa kyllä toi Villen vakuutus, että mitä se pitää sisällä, että siellä on varmaan. Ei, mutta siinä oli. Se oli superkasko tai joku. Siellä oli, mutta oliko siellä niinku eritelty? Oli. Mä katsoin äsken. Mutta hei, hyvät katsojat, aletaan vertailemaan meidän vakuutuksia. Nyt toden teholla lyödään ne Exceliin ja tehdään joku hieno taulukko. Paljon sehän kotivakuutus maksaa? Siitä puhutaan seuraavassa jaksossa. Niin. Joo, ja sitten puhutaan. Jos Villellä on liipasimalla sen moottoripyörän vakuutus. Joo, niin tämä puhutaan lemmikkien vakuutuksista. Matkavakuutus. No sehän kuuluu kotivakuutukseen. Ei. Ainakin mulla kuuluu. Ei mulla. Ei, mutta sä oot niin nuori. Niin. Kuulla, mitä ihme. Mulla kuuluu. Outo. Okei, tässä tämä nyt on 346 euroa on vuodessa. Mitä? Ei kuulosta pahalta. Anteeksi, sano vielä. Perusvuosi, tämä on 346 euroa on tämä mun moottoripyörä. Onko se siis liikennevakuutus vaan? Tämä on nyt kasko. Niin sitten siihen vielä liikennevakuutus. Oltaisi nyt, onko tässä, vai onko tämä semmoinen kuule
Onko tämä semmoinen niinku koonti? Tässä taisi olla vaan kasko. No, tämä kiinnostaa ihmisiä, uskokaa nyt. Kyllä. Joo, joo. Me voidaan puhua tässä. Mitäs muita vakuutus? Sairausvakuutus on ja... Onko teillä sairausvakuutus? Mulla ei ole. Ei mullakaan. Mulla. Vähän kuumottaa. Mä just nyt otin, kun mä tuossa... Tai on, joku. On siitä jo vuosia, kun, tälleen, kun on yrittäjänä, niin kun ei ole työterveyttä. Mm-hmm. Niin sitten otin sitä varten noin aika laajatkin vakuutukset, kun ne on tavallaan mun työterveys samalla sitten. Mm. Siis mä oon varmaan kolme. Voi mennä ihan pienestikin. Se on kiva, kun voi mennä niin kuin... Siinä on kai siinä satasen oma vastuu mulla tai jotain. Joo. Vuodessa. Mutta ja siihen käy kaikki lääkkeetkin ja kaikki siihen vakuutukseen. Tai siis silleen, niin että et sen oma vastuun saa täyteen vaikka silleen, että ostaa 100 euroa puranaa. Niin. Tai siis silleen, että se kerryttää sitä pottia. Mutta sitten siis... on kiva, kun voi mennä pikkuvaivoistakin lääkäriin, kuten juu. Työterveydessä. Kyllä. No mä kyllä kaipaisin itsekin. Mutta Suomessahan on se niin kuin kaikille Suomen kansalaisille se Kelan takaama se lääkekatto. Mä en tiedä, tiedätkö sä? Joo, tiedän, mutta toi oli eri asia, kato, kun tavallaan... Kun mut sinänsä... sit jos sait puranaa, totta kai se on eri asia, mutta reseptilääkkeissä... Niin, mutta kannattaa ottaa kaikki kuitit säästöön, jos sä käyt apteekista ostaa mitä tahansa, jos sulla on tommonen sairausvakuutus, kun sit jos sä tarvit tai pienentää sitä sun omaa vastuuta, niin sit sä voit sanoa silleen, että no hei, mä ostin viime viikon silmätippoja. Joo, on mulla täällä tää liikennevakuutus sit vielä erikseen, se on 470. Eli sit se on 800 € vuodessa? Ish. No suurin piirtein. Joo, no se ei ole niin iso kuutioinen, niin se nyt kuulostaa ihan... Joo, 7-800. Ihan fiksulta, mutta se, että on 500 € ihan oikeasti autovakuutus. Mm-hmm. Siinä miettii, millä ajo. Mulla niin. Ei kyllä mikään kovin kummonen auto toisaalta. Niin, no ei ole mullakaan, mutta silti mä maksan tuplasti sen. Mutta sulla kyllä halpenee, koska sä just vasta se homma. Hei, niin, sulla on kallis sen takia, kun sähän vasta ensimmäistä, sulla on sun ensimmäinen autovakuutus. Mm. Onko se sen takia? Joo, no, siitähän se johtuu. Se lähtee aika korkealta, ne bonukset, mutta se ei ole ihan täysillä, mutta se lähtee aika korkealta. Okei, no mutta siis mut vaikuttaa hintaan. Joo, varmasti. Voidaan katsoa tämän jälkeen ne sun bonusprosentit. Sä oot niin nuori kuski, tai siis... Tuore kuski. Niin, eikö se siitä vasta lähe, sit, kun sulla on auto? Juu, ei mitään välikaa, vaan sulla on ajokortti. Okei. Mutta se ei vaikuta, että vaihtaa vakuutusyhtiöä. Noniin. Mun pitää lähteä polderoimaan. Oho. Oho, kova juttu. Niin lähetäänkö? Lähetään vaan. Lähetään vaan. Nähdään seuraavalla kerralla. Moro. Hei.